Se haittaa tosi paljon, kun joillakin on jouluvalot lokakuussa tai
jos en ole aivan niin kuin tien vieressä olisi sinisiä valoja. Se vähän, että peljättää niin kuin autoilijoita. No niin, eiköhän jo pidä vain kiinni. Mä pikkusen vielä häivytän nämä kaikki värit. Kyllä se on hyvin sopii tuo. Mitä näitä on välillä kattelut vähän mallia jostakin. Niin yllättävän niin kuin erilaiset sävyt voi sopia niin kuin yhtään. Onpa tuon väripaletin pois, niin pelkästään täältä vähän häivytän. Noin. Olis nyt siinä. Kissan silmärajaus tonne. No.
Mi carro.
Entonces.